keula K5 ja tämmöstä vielä. Tämmöstä aletaan niinku pumpataan. Pistetään ketjut sitten vähän. No, aletaan vähän keulata. Keulakoot. Sitten on tommonen. Ja täällä on vähän pikkusen tarroi siskon oma. Ja palataan sitten kun ollaan siellä. Juttu. Tämmönen mikä on spreijättuna näyttää sitten. Joo, oltiin Turkissa ja hänellä on Nike tullut Airforce, niin palataan sitten videolle kun ollaan siellä paikassa mihin me tuunataan tätä. Me ollaan nyt tosiaan täällä Seinäjoella. Joo. Palataan sitten kun ollaan siellä. Se on sitten siihen asti. Nähdään sitten kun ollaan siinä. Niin nyt ollaan palattu. Tässä on meidän ensisilloin. Nyt on tässä. Jarru vähän rasvattiin. Sitten täältä ollaan lähdetty. Tämmöisellä whiteilla yritetään sitten keulaa pientä pätkää. Päivitys tää nyt meni rikki tää. Tää oli niinku kiinni tässä pumpussa ja nyt mennään 6 € halpahallista homma uusi. Tääkin piti, mut mä vedin niin sitten mun kaverinkaan niin toikin pitäis. Niin nyt käydään hakee halpahallista toinen tilannepäivitys sitten. Päivitys tää nyt meni rikki tää. Tää oli niinku kiinni tässä pumpussa ja me mennään 6 € halpahallista homma uusi. Tääkin piti, mut mä vedin niin sitten mun kaverinkaan niin toikin pitäis. Niin nyt käydään hakee halpahallista toinen tilannepäivitys sitten.